Joo, se on maanantai päivä ja eilen tuli käytyä tosiaan sinne Prekkorimiehen luona ja Veikon luona ja kuvaili vähän se juttuja siinä ja näin poispäin. Se on mielenkiintoinen kaveri kyllä. Veikolla on, sillä on hyviä juttuja kyllä löytyy ja vaikka minkä näköistä maailmalta sun muualta, missä reissussa se on ollut. Ja niin hyvä esimerkki siinä, että kuinka minimi ne kulut voi ja vette. Ihminen voi vettä, jos se vaikka yksi asuu. Että se kuluttaa, sillä mennään semmonen 5-60 kuukkavesa ruokkaan tulla Veikolla rahoa. Rahoa, että aika pienellä sitä tulloa toimme, jos haluaa. En mitenkään, mutta itse kyllä se voi sanoa, että en kyllä vielä kympillä mitenkään eläs, että 50 eurolla hakisi ruokia ja näin. Mutta kyllä sitä pystyy, jos sitä haluaa ja pystyy tuommoisessa, ei kaikki tuommoisessa elämäntyyliin pysty vuo. Ja Veikollahan on raho, sillähän on raho kuin Roope Ankala, että sillä on satoja tuhansia euroja rahoa, että tuo talohan nyt, missä nyt se asuu, niin tuohan ei ole mitään siihen entiseen verrattuna, että se näkyykin sitten siinä dokumentissa, kun se tullut, niin se on melko rähjäinen talo. Talo ja se siinä dokumentissa just taas tehdään vielä niin kumikengän pohjista teki saranat ovi, että se on niin nirräsyy talo. Nehän lähti luullut, että Veikko, tässä on joku puliukko, kun se tuolla kaapusata tuolla, kun se saattaa olla resurset vuotteet vielä. 20 vuotta vanha paita ja resurset vuotteet ja tuommoiset, niin ne monesti luullut, että se on joku laitapuolen kulukin, että tuommoinen. Mutta ei, sehän siinä just on, että kun ei, että Veikon kohdalla on just moni erehtynyt siinä, että siellä sitten sitä pätäkkätä löytyy kyllä. Pätäkkätä löytyy, mutta se on hyvä esimerkki siinä, että ihminen pystyy rikastumaan sillä tavalla, jos se pystyy tuommoista elämään niin kuin vuodesta vuoteen. Onhan se nuorempana Kanadassa töissä ja sitten teki metsätöitä aika paljon Ruotsissa yhdessä vaiheessa, mutta tässä on aina laskenut niin, että sille tullut enemmän rahaa kuin sitä männöä. Just pärekoreilla ja kaikilla pikkubisneksillä, niin se on laskenut niin, ja sillähän on niinku tehty budjetit. Sehän on niinku tehnyt tarkat kirjanpidot, niinku, sehän on sitten tehnyt vielä eteenpäin vuosissa, niin laskenut kirjanpitoa, missä saa mennä minkkien verran ja näin, että sillä se on kyllä niin tarkka, että saa aina välillä ihmetellä. Joskus kun se on sillä entisellä mökillä ollut, niin se oli samalla vielä niin pessyt itsensä ja keittänyt perunat. Ei ole yhtään vettä sanonut mennä. En muista paljonko sillä se vesilasku oli sillä entisessä paikassa markka-aikaa, mutta se vuoden vesilasku, mutta se oli joku, olisiko se ollut 17 markkaa, vuoden vesilasku, vuodessa. Ne on tarkistanut monen kertaan se. Minä en muista, että oliko se sitten niin, että kun se oli se 17 markkaa ollut, niin Veikko on sanonut, että liian paljon, että nyt katkaistaan tämä vesi. Että se on sitä ennen ollut joku. Se on sitä ennen ollut pienempi, mutta sitten se on noussut se 17 markkaa vuodessa, niin se on sanonut, että pistetään poikki, että liian paljon. Ja tosiaan sitten näistä postivideoista, niin minä rupean erillisen, minä tiedän näistä posteista aina erillisen videon, ja nyt tätä on kertynyt näin paljon jo, niin minun pitää näistä semmonen erillinen video tähän kerran viikossa tai jotain muuta, että päivän video, eikä ne tunkeet tullut niin pitkiä noista varmaan sitten, että pitää tehdä noista postivideosta aina erilliset videot, niin se on ehkä helpompi. Joo, nyt on oikee öljypohja. Öljypohja tuli ja nyt se on oikee. Oikee, siellä on sarjanumerokki. Täsmä ja mitalta on oikee. Niin. Siinä näkyy, niin tuossakin on ruopinut tuo pohja. Mutta ei se ole halaki mistään kohi. No pitää nyt tuossa tuollaisella aineella, niin pitää puhistella puhtaas kiilottua tuo ja puhtaas tuo pohja ja näin poispäin. No niin, tiellä nyt puhistellaan
kiilotellaan pohjeja. Astuuko sinulta niin hyviä pilluja? Honda kuski. Ei, sen ajan siinä kyllä. Onko hyvä? On. Nuapurin pilvi. Nuapurin pimsaloras. Häh? Niin, on. No niin. Nyt alkaa olla öljypohja puhasia. Se riittää nyt. Se riittää ja se tuikattaa sitten paikalle. Paikalleen tuossa jossain vaiheessa. Siitä se homma lähtee liikenteessä. Sitten pestään auto. Hellästi käsin. Kannattaa aina pestä käsin. Käsin kannattaa auto aina pestä, että Siitä ei pariakymppiä kannata maksaa, että vietti hokki pitu pilipolipesuun. Sitten kun ei tiedä tosiaan, että ne pesulohi vahatti, niin mitta vahva tulee siihen pintaan, kun vesi vettä suikuttaa pintaan. Tähän on laitettu, tähän on joku pitempi aikainen vaha laitettu tähän aattoon vähän aikaa sitten. Joku keston vaha. Ei vittu, ja nyt on aato pesty. Aato on pesty ja kylläpä passoo painella tuossa. Siinä on 24 vuotta vanha romu nyt. Vaikka 24 vuotta vanha romu on pesty ja ei kun vaan painellaan menemään hölökyn kölökyn. Musta murjan. Kieltä lippoo siellä. Kohta rupee istumaan nyt. Ja muna on puolittain pystyssä niinku aina ennen. Sehän se on Brunon tavaramerkki tuo. Mulukku pystyssä. Vittu kun mulla on tästä mikistä tipahtanut se tuulisuoja johon. Niin. Se vähän ottaa tuulta. Se ei ennen ottanut tuulta, nyt se ottaa tuulta, kun sinne ei ole sitä suojaa. Pitää jostain hommata. Kehittää se mun. Siellä pihassahan on mersuja melko paljon. Tuolla on aina Caesarian mersu. Sitten on 200 mersu, on tuossa yksi. Ja tuossa on vielä vääryysmersu. Ja sitten on vielä minun mersu. Mersu voittone on piha. Se minä olen niin tässä YouTube-tavalleilla oppinut, että niin iloinen ei saisi olla missään nimessä. Että alakulajosta lähtee, niin aina kun naara, niin se on tekonaaru. Mikä onko suomalainen just semmonen, että pitäisi olla ja valittaja ellä siinä surkevessa ja heti jos oot iloinen ja teet iloisia juttuja ja näin, niin sitten se on tekonaarua ja sitten kun hermostuu, niin se on tekorake ja kaikki on niinku teeskentelyä silloin, kun on kaikki hyviä. Sitten kun on kaikki huonosti, niin sitten kukaan ei sano mitään. Sitten on kaikki ok. Minä olen niin iloinen. Minä olen niin iloinen. Osahan aina jotkut ihmettelivät niin miittien jälkeen, että onpa siellä paljon nuoria. Niin onko se nyt tässä vaiheessa ennen mikään yllätys, että siellä nuoret käyvät tarroja hakemassa? Että eikö tuon nyt pitäisi olla päivänselvyys? Sitten osa on syntynyt valmis aikuisin, että sieltä on jäänyt se nuoruus väliin ja sitä pillusta niin tullut aikuisina ihmisenä tänne maailmaan suoraan. Sieltä vittu
Parvonen ukko, vittu Partonen, pillusta tullut tähän maailmaan, niin en minä nyt usko, että se nyt ihan knikkaan mennyt, ja kai nyt jokainen meistä on nuoro ollut joskus. Ja pottuu edelleen niin sillä tasolla. Ettekö te ihmiset ymmärrä sitä, että minä olen ikuinen nuori? Näin poispäin. Minä tulen toimeen nuorten kanssa ja ei niissä mitään ihmeellistä. Suuri osa nuorista on fiksuja ja herrasmiehiä. Tokihan sinnekin mahtuu sekka, jotka ei ole fiksuja ja blää blää blää, mutta eihän siinä mitään. Mutta pottukoira on ikuinen nuori. Minä olen aina ollut nuori ja ei minä niinku jutuilta ja tällä, niin minä en ero millään tavalla, kun minä olin 16. Paitsi tietenkin ja ajatusmaailmassa on jotain. Mutta tietenkin ajatusmaailma tuommoisen niin on sinne tullut erilaisia juttuja näin tiettyihin asioihin, mutta tietyt asiat ei ole muuttunut. Joitakin puheesta jää semmoinen niin kuva, että itse ei ole ikinä oltu nuoria mukaan, että tähän maailmaan on putkahdettu suoraan aikoina. Kaikki nyt on vittu nuoria ollut ja näin poispäin, niin heikka, että siinä nyt nuorisossa nyt mitään ihmeellistä minun mielestä on, että ne on nuoria ja sillä sipuli, että ja katsojia on monen ikäisiä mulla. On nuoria, on vanhoja, on vittu vaikka mitä, että vanahin kahtaja on 66-vuotias ja nuori on 7-vuotias, niin sinne mahtuu monenlaista sekka. Ja se 7-vuotias kattoo ihan isänsä kanssa näitä minun videoita, että vanahempa se kattoo, mutta eikä siinä mitään ihmeellistä on minun mielestä. Mutta onko se mielipiteet, että mitä minä mieltä minä nyt on tässä, kun Suomi on siihen NATOon tunkemassa jalakko ja siellä on nyt isäntämään sopimuksia tehty sun muuta, niin joskus aikaisemminhan minä mietin, että Venäjä voi olla vaara ja NATO voi olla se oikein juttu, mutta nyt kun minä tilannetta on seurannut tuossa ja tuumailu, niin kyllä se on niin, että se on sen NATOn kanssa veljely ja siihen meneminen lopullisesti sitten, niin se on virhe. Se on se isoin virhe, minkä pystyy tekemään Suomi. Ja nyt on jo, jalaka on jo paskassa puolis, että nythän se on semmoinen homma, että kun hommahan nyt on semmoinen, että NATO pystyy ja nyt Yhdysvallat ja näitä NATO-joukkoja, niin ne pystyy, ne voi tulla tänne Suomen maaperälle milloin tahansa ja Suomella ei ole siihen mitään sanomista. Ei minkään näköistä sanomista, ne voi käyttää meidän ilmatiloja, tukikohtia tuolla ja sotajoukkoja meidän rajalle vie ja Suomi kahtelee lovaa vierestä. Se vaara nimenomaan nyt on, että jotta NATO-joukkoja rupeaa tuonne rajalle ilmestymään, niin Venäjähän ei sitä kato läpi sormiin. Ei varmaan kato. Että niitä sotia on alkanut paljon pienemmästäkin, niin Venäjä pitää sitä suorana uhkana silloin. Ja sitähän ne on nimenomaan venäläiset varoitellut just sitä, että eihän Suomi minkälainen uhka ole Venäjälle. Sehän nyt on päivänselvä asia, mutta siinä vaiheessa, jos ne rupeaa jotta NATO-joukkoja tulemaan, niin sittenpä se Venäjä pitääkin uhkana. Ja jos ajatellaan näin, että nyt jos tulisi vaikka rytinä Venäjä ja NATOon, ja vaikka nyt jos ajatellaan, että Venäjä ja Yhdysvaltojen välille tulisi rytinä, niin totta kai ne käyttää Yhdysvallat silloin suoraan tätä Suomea niin kulkureittinä sinne ja kuvitellaanko nyt joku siinä, että Venäjä kahteli loman läpi sormi. Että ne pistää saman tien paskas tämän Suomen siinä vaiheessa, että tätä kautta ei tule kyllä yhtään NATO-joukkoa sinne suuntaan. Millä sinä kävisi silloin? Ja Venäjästä kannattaa nyt muistaa, että se ydinasearsenaali, mikä Venäjällä on, niin se on iso. Ja siitä löytyy montako laivastoa, niillä löytyy, ja yhdessä laivassa on 12 ydinkärkeä. Vai onko jopa enemmän, niin
Ei siinä pitkään oo katuhise, kun ne vittu ja... Ja seuraava tuommoinen isompi sota, mikä tullut, onko se nyt maailmansuopko sitä... Ja seuraava iso sota rytinä, mikä tullut, se Eurooppa tullut, onko se jopa maailmansota, niin... Kyllä se tullut olemaan ydinsotaa. Ydinsota, että ei sinne tarvi ennen ukkojen lähteä tuonne mehtä, että se ei ole kyllä semmoinen, se on ydinsota sitten. Ja eri asia sen kolmannen, jos se kolmas maailmansota tuli sitä, mitä sitä maailmasta on jäljellä ennen, niin... Että jonkun ukon mukaan sitä se neljäs käyvän tikuilla ja kivillä, niin... Siinä voi jokainen miettiä, mutta... Minun mielestäni, mutta minun mielipide on se, että NATO ei todellakaan ole pelastus. Ei todellakaan ole pelastus, vaan päinvastoin. Päinvastoin se on vaara.